Okei. Minne te menitte? Juutalaisista ei sitten sanaa. Minne te menitte sinne? Okei. Tähän. Joo. Minäpä tuun. Mä hyppäsin Mihin nyt me mennään vasta. ihan oikeesti? Tuossa on bossi. Hei, Mä menen tähän taloon. Ei heti saa kuolla. Eihän saakaan. Ei, nyt mä saan heti hiilit täyteen. Se on mulle hiilit täyteen. Siitä. Mitkä sä otit sieltä? Tässä alhaalla. Ai alhaalla. Mä jään tähän. 10. Puoli. Otan ton. Mikä on tämä? Mä Tippukaa sain syystä. Medarionkin tyyli, en sano. Hei tyyppi! Palkataanko tuo? Palkakkaa. Eikö Älkää palkkaa? vielä, kun sieltä voi ostaa se hyvän rynnäkkökiväärin. Hei voiko? Mä ostan Voi. sinne. Sinisen. No en osta. Täällä on vaan pakkakunni. Mä tuun Jep. sinne. Tossa on Tule. vihreä jolle. Samperi. Ui juma! Tarviiks joku sinistä? Täällä on. Tarvii. Sinistä Noniin. pakkaa. Onko kaikilla muilla täynnä? Ei. Ei oo. Täältä tulee täyteen, tulkaas tänne. Jyyräkkiä. Juokse. Täältäkin. Siinä. Oota, Siinä. Juokse. Jes! Toi on vähän kerätä löylyä. Just pääsit. Sä pääsit löylyihin, iskä. Minne meidän pitää mennä? Eteenpäin. Tänne päin. Eteenpäin. Eteenpäin tänne päin. Oo, sä Tapetaanko oot kuin Timo vai Jutila. ei? Niin. Tapetaanko me tää bossi vai ei? Täällä on void maskit jollekin. Mä on tapaan miekka. tää bossi. Haluanko Mikko täältä? Mulla on miekka. No en tapaa. Tulkaa hakee päin. Mä voin... Mahu! Void maski. Joku saa sit miaka multa. No anna mulle se miekka. Kuka? Mitä ampuko toi botti vai kuka on? Hei joku Ei täällä ampu jostain. Ai täällä mäen päällä. Ui. Se Se tippuu kuolee. jo. Se on polvilta. Tossa on yksi. Iskä tuolla se ase. Säkin putos. Mäkä meillä pammuta nuttimaan sitä mun miekkaa. Kyllä näissä servuissa on iso ero. Mulla on pingi nyt 51. Iska ota tää Mulla on ei 70, tää. äsken oli Otit 40. sä se miaka? Otit. Joo. Kato kun nyt mennään tonne noin. Tehdään vittu näin pingi. Täältä ampuu. Joo, tää on paska servu tämä. Ai tämä. Paljon No varmaan kun Mulla on mun 52. servut. Tuolla menee. Hei, täällä me tuolla! Ampukaa vaan. Puoli. 5. Oi vittu, vetää pommipyssy. Mitä? Toppaako se sut? Ei. Suakili tää banaanityyppi on kyllä vähän huono, kun tulee puoliksi tuohon näytön eteen tää banaani. Täällähän on vaikka kuinka paljon lisää. Me ollaan ihan ehjiä banaaneja iskatolla. Ne pahis, pilaantunut banaani, mikä on vihane. Se on mätäbanaani, kun se on punaiset silmätkin siinä. Se on mätämuna. Pilaantunut Se on mätämuna. banaani. Elää pölli kaikkee panoksia. Kato. Täältä ammuta. Hei, täältä ammuta. Saakeli! Ei jää paukkua. Voi vittu loppu paulu. Tuu katolle. Tuu katolle. No ei sit. En. Täällä on. Ai, siinä. Nyt se kuolee. Se kuoli jo. Kato, auto keulii. Auto rupes keulii. Ai täällä on.
Täällähän on Kuppi kannattaa ottaa, nää kaikki on Holtsikalla täysiä. kunnon kähine. Hei, tuolla sulla on miekkaa lisää, jos joku olisi tarvinnut. Semmonen... Ei saakelista. Miekkaa oli. Tippu sinne yksi. Täällä sisällä on joku. Niin no. Siellä sisällä. Mä menen hakemaan sen pouso. Oho. Tuolla juoksee. Hiili. Lähti karkuun autolla, ampukaa se. Ampukaa se. Mun pitää hakea paukku ihan nollilla. Noin, nyt on sentään vähän sit paukkua enemmän. Kuka kuolee? Takaa ampu, hei, vittu joku ampuu mua selkää. Tässä, tappakaa ne. Ei oo mitään. Hei, tuolta tulee se 3 lisää, tulkaa äkkiä nostetaan mut ylös. Tuuppe nostele. Nosta äkkiä. Sieltä tulee No mä yritän! Tuolta tulee lisää sieltä sillalta. 4 sekuntia, 3 sekuntia, 2, 1, 0. No niin, äkkiä suojaa. Ei tarvi suojaa, koska se pitää vaan hiilata. Tuossa on hiilä. Ota nuo 2. Tässä on nää 2. No oisit ottanut nämä. Nyt sä nopeuttaa, no. Ai vittu, ajoi joku mun päälle. Hei, siinä löi miekalla. Varo, kollan loukkuun. Mikä työ on? Ai saakeli, tuo vetää kyllä damagea. Mene sisälle. Tumpe, tuu jeesaa. Mä en voi, kun mä oon ihan Hei, saakeli. tää varo, tulee miekkamies, se hakkas mut hengiltä. No ei se haittaa, kyllä mä osaan Tapoin hiilata. sen miakkamiehen. Hyvä. Ota mun kortti nyt siitä, nyt ainakin kantoon ja lyö. Ota. Tapa, hyvä. No just oli vetämässä. Joo, mä näin yhtäkään, tää kuoli se. Hei, joo, kunhan saatte nyt ton... Tässä on tämäkin ihan pieni. Riiput pani. Takaa tuolta tulee äijä, elää jää nyt siinä. Nyt on niin paljon Saakeli! Ai! Mä kuolen saakeli, pitää lähteä. Iskä, mä menen parantaa sut jonnekin muualle. Tos kiven takana. Mikko ei täällä ollenkaan. Mitä pitussa sun pitää? Tapan ihan, mulla on 6 tappoa tässä tullut. Taas Mä menen kuoli riiput yksi. panille. Täällä on joku 100, mulla on 10 tappoa jo ja 8 mua ei tappoa oo vaan näkynyt mulla. koko peliaikana. Tässä Iskä, tulee mä kato menen joka riiputtaa suunnassa. sut. Sai senkin. Mun pitää ekana hiilata, jos tulee jostakin mä kuolen heti, mun pitää hiilata eka. Näin. Nyt iskä sä oot tulos hengille. Mua ammutaan sit kovaa. Lähtipä tää hyvin peli. Tää peli lähti aika hyvin. Näin, nyt isko on hengissä. No niin, mene nyt vaan. Kuka tämä on? Kuka sinä olet? Heippa. Tänne meni joo, yksi. Arvasin. Tuolla menee hei. Onko siellä kuinka paljon panoksia? Iskä, sä saat heti kaikki paukut Täällä on vaikka mitä tavaraa. Mm. Mä kräkkäsin Kyllä sen täältä mitä saa ainakin se lähti täyteen karkuun kaikki. se yksi. Tuolla menee. Onks täällä sellaista rynkkyä, sellaista violettia rynkkyä tai sellaista niinku sellaista rynkkyä? Sellaista Tuolla lähti autolla perkele. persikka. Noni. Jees. Minne se lähti? Tossa. Tossa. Siis. Ammu se. Mä varastin Mikko sen sulta.
Joo. Auto epikin ase. Näin. Siinä on kato sellainen rynkky, tomma voisi ottaa. Tässä on jollakin tällainen jos haluat. Häh? Mikä se on? Rynkky. Ottaaks iskä? Ei Kyllä tarvi, ei. Kyllä sieltä auto Okei. löytyy. Ii saakeli. Jumala. Ei jumala. Tuolla. Terkka. Oi Kräkki. saakeli. Jäi. Missä se on? Se kuoli. Häh? Kuoli. Älä hönöily nyt mihinkään. Siellä, meillä on kaikilla niin paljon panoksia, ainakin ettei tarvi yhtään hakea. Joo. Tulkaa. Täällä on! Tulkaa vaan ampumaan. Auto tulee tosta, hei. Ai tulee. Kupla 90. Kato. Pommi pystyy pureen aika hyvin. Mä menen hakee siltä aseet. Ahai sinisti. Joo. Ja energiaa jos on, niin sano mitä sillä on. No mikä oli metkutti. Kakkelikikkeleitä on. No ei oo melkein mitään Täällä ammuta. metkuttia. Täällä ammuta. Tuolla. Täällä. Täällä. 3-4. Tuolla. Kuoli. Jäi. Nuiji se Tuomo. On sillä tää Näin. energiapuoli saa. Ei oo. Meillä on 30 tappoa jo. Niin on aika hyvin jo. Mitä me ollaan näin paljon tapettu? No niin, jatketaan vaikka 30, sehän on mun ennätys. Ei mä oo ikinä tappanut sen verran. Tai Hei siis täällä mun yö takana, on hei tulee mun ollut. perässä, tulee mun perässä. Kattokaa mistä mä tuun. Joo näin. Se lähti pakoon. Tuolla. Kato, se tippuu siihen. Vaijerille jää yksi. Tohon noin. 270. 180 Ai. Hyvä tippu. Ei saa kuolla nyt. Jos yksikin kuolee, niin sitten kyllä kaikki lähelle kuolee melkeinpä. Saataisiin tällä 2-3. Tuo kivi ei tarvitse mennä rikki. Murhaamaan se. Se ei mene rikki. Se on kuollut täällä. Jaha, okei. Se sai sitten sen Ei verran. tarvinnut edes ampua, ja turha sitten paukkuja tuossa just vähän. Pahiksia. Joo, siellä on tota. Se on spotti, mutta siinä kiven takana on ihan oikeakin äijä. Se on niinku finaalissa se kun. Niin onkin, iskä amputaan muuten monta kertaa. Hei, medaljonki tulee selästä, varokaa! Sitten. Medaljonki Hei, tuolla! Medaljonki tulee selästä kohta. Varokaa! Se tulee kohta selkään! Tuolla. Äkkiä valloittamaan tää! Tulkaa! Tuonne meni kräkki. Täällä on medaljonki, tulkaa äkkiä niin kun se pääsee tänne vuorelle, tulkaa! Saakkeli. Ei, nyt mä kuolen. Joo, niin mäkin. Tuollakin ne pitää suojakuplaa. Ai saakeli. Minne sä kuolit? Tähän alas. Pystyy revaamaan. Saakeli! Ne ei näe Oi, tänne. joo. Ne ei näe tänne tota. Koita 90. pottireva. Tuu Jyrä pois sitä keskeltä, ne Mä tappaa oon heti. kurkin tässä reunalla. Onko se Mikko
Saatko Mikko yhtä? Joo. Joo, saa! Botti nosti. Otaakohan ei sitä parantaa, varmaan botti. Pommipyssyllä Ei, osuu. nyt sä Iska kuolit. Ei Äkkiä kuule pois. mitään. Oi saakeli! Ei! Onks ne siellä ylhäällä? On. Joo, on. On siinä varo. Oli aika huono idea mennä sittenkin tonne. Ai, ne tulee! Tulee. Joo, tuolla. Ai paska. Ii saakeli! Etäpä tänne. Hei, apu toisestakin seurasta takaa! Iska suojakuplaa. Kuplaa tulee. Ei vittu, mä kuolin väärä mies, mulla on 2 miestä. Iska tulee! Enää nyt, ei minä voi Yritä tulla. tulla mihinkään nyt enää, koita nyt ymmärtää. Mutta Hermanni on nyt tuolla vähän toisessa paikassa, se ampuu vähän Jäi selkään. tohon. Nyt ne jäi! Valkosella. Iska ei oo mitään hätää, mä otan tän sun rynkyyn tästä. No, niinpä tietenkin. Kuolee ihan yhdessä. Ja nyt mä annoisin takkaasta No sille. ei, no ei tarvii. On se Tuolla on se 1 mihin meidän pitäis mennä parantaa Iska. Nyt oli hieno Sinne päin. Hermannilta hieno paukku. Kato ja uudestaan. Kato jäi auto alle, mitä hänelle tapahtuu? En mä tiedä. Ei tulkaa pelastamaan mut, mä kuolen tänne kun se medaljonkin tulee tänne. Tulkaa auttamaan. Mikko tänne päin. Tuu sä tänne näin. Ai kun tää tuu tänne, et mä saan painettu Iskä. Oli mä oon kuollut. Mä oon niin kuollut. Äkkiä Mikko, tuu sieltä sivusta ampumaan kyljestä poikki niin. Ei ne lähti pakoon. Niin. Kiina Hermanni ammu. Iska, haluat sä nyt tän rynky? Tossa saatana katolta jostain ampuu. Joo niin ampuu tosta. Joo, vitsi kun mä en näe Iska, sitä. ota tää pommipyssy multa. No anna nyt jotain tehdä. Joo, riittää. Joo, hyvä. Pitää antaa Kräkkäsin yksi. sinne katolle. Hyvä. Se on siis sinistä. Aika ekki. Vittu tulee äijä. Mulla ei oo Joo, pommi pystyssä. tuolla. Tää on vähän huono. No mä annoin edes sen. Sitten kun tää tulee vastaankin. Missä työ oot? Tässä aika lähellä. Tuolla. Mä yritän väistellä äijiä tää. Jäi. Tuolla. Iska, tuutta kasvaa. Ei kun mä menen tänne alueelle päin. Tässä tippu. Onko se täällä? Tapetaan aina kaikki, et ne ei pääse peliin sitten uudelleen. Kruunuaija. Nyt ampuu pommi vehkälä joku. Joo, tuu tänne vaan, tässä on. Mythiikki. Tää on medallienkin. Otan sen. Täällä on Iska vaikka mitä, tuu ottaa äkkiä. Mä tarvitsin semmosen... Ihan järkevämmän lähitaistelun meihin. Tuolla tapellaan. Mä tuo Rilkanin kuitenkin tietää. Ai vittu, varokaa! Oi, varokaa. Täältä talolta ampuu.
Tumpe elää. Mistä? Mistä? Tuosta talosta on. Tuosta talosta. Tulkaa alueelle tai tänne. Tää me ollaan keskellä aluetta. Niin, me ollaan kyllä keskellä kaikki. Vittu toi potti, kun se rikko ton. Tumpu, tuu pois Ai sieltä saakeli! mökistä. Tule pois sieltä talosta nyt. Osu, se on osu hyvin, osu Mä sain hyvin. ampua vaikka kuinka paljon Jäi, nopeita se jäi pois sinne siitä. taloon, mä sain sen. Siellä on muista 2. Se voi Joo. istuttaa, menkää päälle, se voi parantaa sen, niin menkää päälle, menkää päälle, menkää Ei päälle. parana enää, ammutaan riittäneellä kaikilla. No niin, siinä. Varo Tuomo, tulee viekalla. Ai saakeli! Tule pois sieltä nyt. Pusii siellä. Nyt putii kyllä Saakeli! viimeisiä. Yes! Aha, mä en että tää voitettiin! Noniin! Kyllä Tulee. antennista oli hyötyä.